Joo, iltaa vaan kaikille. Iltaa. Me kuultiin yhdeltä kaverilta semmoista juttua, että tämä eräs ihminen olisi halukas, että meidän pitäisi Kiilatun kanssa mukaan erota. Ja mä rupean ottaa pikkasen nyt saatana aika pahasti päähän. Vaikka niinku tällä eräällä henkilöllä mun Kiilatulla on ollutkin pitkä suhde, mut se ei tarkoita sitä, että hänen pitää puuttua mun Kiilattuni uuteen elämään. Että tää eräs ihminen voisi lopettaa se haikailemisen ennen kuin me ruvetaan suuttumaan. Ja oikein kunnolla. Tosiaan mä voin sanoa tässä suoraan, että mä en halua vanhaa elämää takas, koska se on jo nähty monesti. Mulla on tässä on parempi nainen ja uusi elämä. Ja mä oon onnesti kiilos, kuten näkyy. Ja hänelläkin on kiilasormus. Niin kuin tässä näkyy. Pikaisesti näytettynä. Niin, että... Ja mä oon päässyt susta yli. Valitettavasti, sori. Sun on yritettävä mut unohtaa kokonaan ja etsii uusi mies. Niin, että siis tämä viesti niinku on tälle eräälle henkilölle, että... Että otti niinku muakin aika pahasti päähän, että että tää haikailee niinku vieläkin perään ja... Sitten haukkuu mun kihlattua niinku kusipääks. Maasta taivaaseen suoraan sanottuna. Että tää niinku menee nyt häneltä liian pitkälle tää juttu, että... Että hänen on parempi lopettaa se kiusaaminen ajoissa. Koska me ei olla hänestä nyt puhuttukaan. Ei olla. Ja tässä on nyt uusi vuosikin tulossa. Että sais niinku senkin rauhan sitten. Että sitä tässä nyt odotellaan. Mä oon nyt kahdesta tyypistä tietenkin ihan tyytyväinen, että he on lopettanut, mutta tämä eräs ihminen ei vaan meinaa sitä lopettaa. Ja tää ei oo mitään semmoista vittuilla eikä haukkumista, tää on nyt vaan ihan asiallinen viesti. Niin, että älkää suuttuko, jos te katsotte T3 tätä, koska tää on meidän mielipide, ei mikään haukkumista tai mollaamisviesti. Koska meitä vaan ottaa päähän tää ihminen. Joka nykyään seurustelee, mut sitten ei hän niinku pysty tai jätä rauhaan, niin oli vähän pakko semmonen niinku ystävällisempi viesti lähettää hänelle. Et kun tää ottaa meitä molempia päähän. Et mennyt suhde on mennyt, että se on mennyt elämä, että tää elämä on paljon parempi, että sori nyt vaan, että ei nyt mitenkään halua silleen mollata tai mitään, niin... Mutta tää nyt on vaan paljon parempi. Niin, et yritäpä nyt sinä ihminen, mikä katot tätä. Et mä oon voittanut valitettavasti sut. Niinku luonteeltaakin. Et minä en aio olla samanlainen kuin sinä. Et sä oot se oma persoona, minä oon oma persoona. Et mitäs mä sille voi, jos... Hän otti minut, niin hän otti. Niin, että minä valitsin hänet omasta tahdostani. Niin, että turha sitten tulla mua mollaamaan. Millään perusteella. Tämä on ihan asiallinen, että ei tarvi ruveta mitään meistä juttua tekee. Että jos te oikeasti haluatte lopettaa tämän kiusaamisen, niin meidän kohdalla tämä on nyt selvä. Me ei puhuta teistä. Ja jätetään teidät kolmeen rauhaan ollaan jätetty, ei ole puuttunut yhtäkään mitään. Muuta kuin haluttiin tämä viesti lähettää vaan sille ihmiselle, mikä ei nyt oikein taida niinku hyväksyä tätä suhdetta. Että olisi niinku parempi niinku, vähän niinku ruveta miettimään, että kyllä hänkin löytää sen paremman elämän että, ja miehen. Et ei toisten suhteisiin tarvitse puuttua. Et tämmönen viesti vaan tuli, no haluttiin lähettää tälle ihmiselle, joka vielä niinku suomeksi sanottuna kiusaa, että... Haikailee perään. No haikailee perään. Että Et kiitoksia sille kaverille, joka kertoi meille. Niin, et me kiitetään häntä, että hän kertoi tästä, että...
kerättiin lähettää tämmöiset terveiset tälle ihmiselle. Mutta älä ota tätä nokkiinsa tai vedä herneitä nenää. Tämä on ihan asialla, niin me ei jakseta kuunnella. Niin, et turha laittaa näitä kahta ihmistä meidän kimppuun. Et muista se. Mutta ei siinä mitään, niin hyvää uutta vuotta. Et hyvää uutta vuotta 2014. Tää, hei suli vei. Hei suli vei.